Hello, hello. Se olisi maanantai-ilta ja aika F1-sarjan Dirty Racingissa. Ja tänään F1-sarja matkaa Abu Dhabin maalle. Tuossa valitettavasti välillä jouduttiin yksi kisa siirtämään, mutta nyt sitten F1-set valtaa Abu Dhabin. Ja meikäläinen on Dirty Larry 90 ja vieressä mulla on tässä sitten Valimon keisari. Että vieläkään ollut Valimon keisari, En vaikka vieläkään. joskus jossain esittelyvideossa kyllä itse esittelit niin Valimon keisari. Mutta nyt meni kuitenkin ihan tässä oikein päin kerrasta. Ja, Kyllä. joo, nää tulee nyt F1 tulee tosiaan viikon vähän niin kuin, tai eri viikolla mennään nyt sitten Abu Dhabiin, kun muut Dirty Racing-sarjat tosiaan viime viikon maanantai jouduttiin perumaan osittain meidän syystä, mutta osittain myös muista syistä, niin päällekkäisyyksien vuoksi, niin mennään nytten tosiaan tänne kuumimpaan kärkeen sitten viimeisenä. Kyllä. Voitaisiin tuosta käydä läpi teille kisakalenteri ja sehän näyttää meille tällä hetkellä tältä. Eli nyt olen 24.8. Abu Dhabissa. Ensi viikolla ollaan sitten Italiasta. Siellä löytyy myös Meksiko, Japani, Azerbaidžan, Venäjä, Unkari, Hollanti, Belgia, Monaco ja Britannia. Vilautellaan tuosta teille myös sosiaalisen median kanavia. Ottakaa ehdottomasti seurantaa ja varsinkin sitten tämä meidän Twitch-kanava kannattaa laittaa välittömästi siltä oikealta alhaalta. Paina sitä seuraa nappia, niin pysytte meidän lähetyksissä mukana ja saatte aina ilmoituksen, kun meillä lähetys starttailee. Tuosta voitaisiin käydä sitten pistetilannetta läpi. Tällä hetkellä Dirty Racing F1-sarjan pistetilanne näyttää siltä, että Hersi kärjessä 25 pinnaa, Huhtari toisena 18 pisteellä, sitten löytyy John Marston kolmantena 16 pistettä kasassa, Multiuhkaaja neljäs 12 pinnaa, Punder viides 10 pinnaa ja siitä näin edelleen siinä meillä viiden kärki lueteltuna. Ja sitten voitaisiin vilauttaa teille myös eläkä sinä virnuille siellä. Me näin jo ilmeisesti, että kohta tullaan jotta, mutta näytetään myöskin noita tallipisteitä, eli sieltä laitetaan tallipisteet. Renault tällä hetkellä 26 pistettä kasassa ja aivan siinä kontissa kiinni sitten McLaren 25 pisteellä, Haasilla 22 pinnaa, Ferrarilla 17 pistettä, Red Bull Racing kerännyt 6 pistettä, Alfa Taurissa 4 pistettä ja Racing Pointilla 1 piste, Mersu, Alfa ja Williams vielä ilman pisteitä. Siitä teille vielä sitten viikkokalenteri, eli maanantaisin 21.00 alkaa Dirty Racing F1-sarja, keskiviikkoisin 21 F3-sarja, torstaisin samaan aikaan F2-sarja ja sunnuntaisin sitten tuo F1 ESM-liiga, joka starttaa poikkeuksellisesti, tai näistä muista sarjoista poiketen, niin kello 19.00, eli hyvissä ajoin ollaan silloin. Poikettaan sitten jo suorintatietä radalle, siellä on ensimmäiset kuljettajat menossa ja siellä ollaan nyt sitten ilmeisesti Don Dexalin kyydissä, jos en aivan väärin katso. Kyllä, laittaisi vielä kuitenkin sen verran, että laittaa tuonne meille tuo ratakartta näkyviin tuonne reunaan. Itse tykkään sitä katsella tosi, tosi suurella silmällä aina, että missä kukakin on menossa sitten tuolla ratakartan puolella ja jopa sanotaan, että tuolla liikan puolella on ollut ihan väistämätöntäkin, että sitä pitää lukea tuota ratakarttaa, kun siellä on ainakin pelitellyt muutaman kerran sellaisen tepposen, että siellä on antanut jollekin vähän vähemmän noita kierrosmääriä, niin pysyy samalla myös sitten niin sanotusti kartasta kartalla, eli missä kukankin menee, niin pystyy seuraamaan sitten reaaliaikaisesti, että onko tosiaan joku jäänyt kierroksella. Itse tykkäisin siis tosiaan sitä seurailla aika paljon tässä samalla. Ja ensimmäisenä tosiaan meillä tuolla ratakartastakin näkyy, niin Aki lähtee nopealle kierrokselle ja mediumilla näyttäisi olevan aika liukasta, kun tuohon kantterin päälle tarjoaa takapäätä, niin liukkaalta näyttää. Ja Holm B oli puhe lähetyksessä. Ai, sillä käytetään. Kyllä. Okei. Tämä tuli uutena yllätyksenä kyllä. En muista nyt aivan tarkkaan. Me sanoin, että katsotaan, miten meillä kieli taipuu. Se oli Eikie Holmbi, mutta laitetaan nyt Holm B sitten vaikka. Tuosta piti nostaa myös äsken tuosta pistetaulukosta. Siellä oliko Punder siellä, niin onko näin, että Joonli on Punder? Kyllä, on
nimimerkki vaihtunut ja tämä korjattaa sitten seuraavaan kisaan. Ja jos joku muu ihmetteli, kun minä ihmettelin tuossa tosiaan sitä taulukossa sitä punderia siellä, että ei tänään mukana ole, vaikka tosiaan tänään puuttuu ainoastaan Aressi ja tuo Tontsa K puuttuu tänään, niin tosiaan tuo punderin nimi tuolla sen takia pisti itellä myös silmään, mutta se olikin jo tiedossakin, että se oli tosiaan tuo Joonlin vanhempi nimimerkki, eli se korvaa sitten siis punderin tuolla jo heti seuraavassa varmaan tuossa pistetaulukossa. Nyt saadaan muuten ensimmäistä nopeata aikaa tauluun, ja Holm B tuo sen meille tänne ajassa 1.43.51, ja sieltä on sitten ainakin Don Dexali oli tulossa heti seuraavaksi linjan yli 1.37.776, ja sillä ollaan tällä hetkellä paalueessa kiinni. Myös John Marstonille aika 1.37.776 sinne, ja Huhtari laittaa sitten vielä pari sekkaa siitä pois. 1.35.727, Sir Michaeli vielä pari kymmenystä siitä alle. 1.35.532, ja kovaa aikaa heti alusta taululle. Siellä Hersi Persi laittanut, että se on sitten RIP loppukauden voitot muilta, kun Simo on tullut sarjaan, niin ei Hersi nyt tolla asetteella lähetä kuitenkaan piikkipaikalta pistetaulukosta, niin heti lyömään sitten ranttalista tätä hommaa. Kyllä. Vähän toivottaa vielä vähän rutistusta sinne, ja eiköhän sitä vielä saada hyvännäköiset väännöt tässä. Nyt kaivattaisiin vähän vinkkiä sitten taas tuohon äänenlaattuun, miltä se kuulostaa. On jälleen vähän muuteltu tuota studiota, niin vähän toivottaa kommenttia, miltä se peliäänet ja meidän, tai lähinnä sitä voimakkuudesta, ei nyt siltä, että miltä meidän ääni kuulostaa, mutta että miten se voimakkuuden laatu, niin siihen vähän kaivattaa sitten kommenttia. Siellä on 11, vähän vajaa 12 minuuttia aika ajoa jäljellä, ja Gusse toteaa, että hyvä äänenlaatu, täydelliseltä kuulostaa, ja ääni on jumalaisella tasolla. Mennään vähän pelottaa, kun meillä on tällä hetkellä vielä mennään ainakin toistaiseksi pikkusen aikaa. Meillä on nytten alkuajosta muutettu kahta eri mikrofonityyppiä. Sen jälkeen nyt meillä on vielä niin sanottu kolmas moodi. Nyt meillä on lainamikrofonilla oltu nyt tässä muutama viikko, ja viimeistään varmaan, oliko niin kuin tällä viikolla tai viimeistään ensi viikon puolella, niin siirryttää sitten seuraavaan mikrofoni äänenlaatu linjaan, niin nyt jos ääni on nyt jumalainen, niin miten tästä nyt sitten voidaan sitten luopua pois. Kymmenen minuuttia tässä mennään, ja tukintolvana tällä hetkellä piikki paikalla, Hersi Persi toisena, rumpari kolmas, Sir Michael neljäs, Huhtari viides. Käymään läpi kuljettajat, joilla ei vielä tässä vaiheessa aikaa löydy taulosta, eli Jobson, Simo, AMG, Aitta, Chap, Piermantis ja Joon on tällä hetkellä ilman aikaa, ja tässä ollaan nyt sitten Simo kyydissä, F1-sarja debyyttiä tekevä Simo on kyydissä ja tulee tällä viimeistä sektoria lämmittelykierroksella, ja eiköhän sillä kohta Simollekin aika tauluun saada. Ja Jari Marttiskainen laittaa, että Teemu 20 voittoa nytten. En tiedä, onko Jari käynyt eilen illalla sitten pingossa vielä illalla Janetskin kanssa. Sellaista oli ainakin huhut, että kova pingoamma oli, niin nyt ollaan sitten Teemua sitten kannustamassa vuorosta. Sehän vaan passaa. Gusse toteaa, että vähän voi laittaa voimakkuutta lisää, niin kumpaa, äänen voimakkuutta vai sitten pelin äänien voimakkuutta? Nyt tulee Simo täällä tätä ensimmäistä DRS-aluetta, ja tämä on pitkä suora Abu Dhabissa, radan ylivoimaisesti paras ohituspaikka, ja nyt saadaan sitten tuossa toisen DRS-alueen jälkeen, niin varmaan vähän info, että missä siellä mennään, mutta Simolta ei vielä aikaa taulusta löydy, niin en usko, että siellä tulee näkymään ainakaan vertailua tuohon omaa aikaa. Eli sinun mielestä tuo ensimmäinen DRS-alue on parempi ohituspaikka kuin tämä toinen? Kyllä, se on parempi. Se on pidempi suora, ja
Aja on kyllä nyt vähän takkia kääntänyt siitä, mitä viimeksi mulla enää hoitaisi. Ei, se on paras ohituspaikka, mutta viisaan ohituspaikka on ehkä tuo toinen DRS-alue. Että jos ohittaa ensimmäisellä, niin sitten antaa tuohon toiselle DRS-alueelle, niin kaverille vielä mahdollisuuden kuitata, jos kaveri ottaa siinä paremman ulostulon mutkasta. Ja sieltä taas Marttiskainen pingoviestiä ja pistää tulemaan. Eli siellä on oltu taas Janetskin kanssa pingopöydässä ja kulma jopa navan alapuolisia juttujakin. Ja Sivo ottaa tällä hetkellä paaluajan 1.33.027 ja nyt kysykö sulta, että mennäänkö alle 1.33? Kysy vaan. Minäpä kysyn. Mennäänkö alle 1.33 aikaisessa? Hyvin kysyt. Kysypä joku toinen. On siellä vielä Simolla ajassa ilmaa välissä. Nyt on kyllä tuota pikkusen ahtaan puolesta. Nyt mennään muuten sinne Jobsonilla. Jobsonilla meni aika kyllä tää pieni kolari vähän. Nyt on näyttäisi, että hän pörrää tällä radalla nyt vähän niin kuin joka puolella eessä. Että. Kyllä Janenski on mainio pingon pelaaja. Välillä vähän härskiä vitsiä napsahtaa. Vajaa 8 minuuttia aikaa jo jäljellä. Teemu Jobson, Jobson, AMG Aitta, Chappermantis ja Jonlu vielä ilman aikaa. Simo täräyttää kyllä sinne semmoisen ajan taulun, että oksat pois omenapuista. Se on kyllä järkyttävää kyytiä Simolla tällä hetkellä. Siinä on reilu sekuntiero toisena olevan tukin tolvanna ja on erinomaisessa vauhdissa. Ja siinä jättääkö yhteen yritykseen vai käykö sitä vielä Simo parantelemassa? Kyllä siinä nyt olisi hyvä saama mennä alle 1.33. Sieltä ollaan saamassa nyt AMG Aitalle sitten myös kierrosaikaa tällä hetkellä. Siellä minuutti kohta taivallettu nopeita kierrosta ja tullaan tonne kolmossektorin puolelle tuosta jarrutuksesta. Ja toistaiseksi ainakin ratakartta näyttää suotusta väriä kuin Dondex, eli aika jo muuten tulee sitten päätökseen. Ja tulee pääsuoraan tai maali suora alussa, olisiko siellä lähtenyt sitten Dondexalilla perää irti ja sitä kautta ratavalle sitten kutsunut. Menee tiedä vieläkö nähdään tässä, kun AMG Aitta on lähdössä nopealle kierrokselle. Ja Aitan nopea kierros sitten meneekin. Aitan nopea kierros menee tuossa toisessa kurvissa. Siinä ratakartta punaiselle ja kierros hylättää, mutta Zappi on saamassa kuitenkin ajan itselleen 1.36.265 ja Zappi siellä 10. Kyllä. 6 minuuttia aika-ajosta jäljellä nyt. Simo Paalulla tukintolvana toisena, Hensipesi kolmas, Sörmakke neljäs, Rumpari viides, Huhtari kuudes, Miiku siellä 7, Kolari 8, Seerisleikki 9, Zappi Ermantis 10, sinne 10 kärki ja siellä on nyt McLarenin piltti tuossa ruuhka. Tukintolvana tuossa äsken kuvien ulkopuolella paranti parikymmenystä kierrosaikkansa nyt myös alle 1.34, eli 1.33.947 on nyt tukintolmanan paras noteraus tässä vaiheessa aikaa jo ja sillä sijalla 2. Siirisleikki on parantamassa myös tällä hetkellä ensimmäisen sektorin kymmenyksen oman ajan alle menossa. Siirisleikki tällä hetkellä löytyy sieltä 9. Vähän siinä ensimmäisen DRS-alueen jälkeen etuperät lukkiutuu jarrutuksessa. Katsotaan mitä se näyttää tuonne toiseen väliaikaan sitten, joka on juuri ennen tätä DRS-alueen loppua. Siirisleikki ottaa siinä jo jalan pois kaasulta ja aloittaa energiankeruun. Kyllä. John Marston parantamassa myös ensimmäisen sektorin yli 20. John Marston tällä hetkellä siellä 11. 1.36.807. Siellä karanteenikossu on laittanut, että Simo kyllä menee melkoista kyytiä. Luuli, että meikäläisellä oli hyvä aika jo kierros torstaina. Eli nimimerkki katkeutui tämän karanteenikossun alle, niin tuolla F2-sarjassa ajapa Lehtonen 69. Niin Lehtonen muistaakseni ajoiko 1.33.4, jos en aivan väärässä ole.
Se on kyllä erinomaista kyytiä sekin, mutta vielä sieltä näköjään Simo nappasi sen vielä ajasta pois. 4 minuuttia käynnistyy aika, tai 4 viimeistä minuuttia käynnistyy just aika ajoista, ja tässä ollaan John Marstonin kyydissä viimeistä sektoria tulossa, ja tää on kyllä jännä tässä kohin tulla tämmönen pitkä viive, kun ohjaaja vaihtaa tämän kuvakulman. Sieltä vielä viimeinen mutka, ja katsotaan minkälaista aikaa lyö John Marston sitten taululle tähän väliin. 1.35.048 ottaa sieltä ajasta pois ja nousee tällä hetkellä sijalle 4. Siellä on edellä vaan Hersi Persi, Tukiin Tolvanen ja Simo. AMG-aittajien John vielä ilman aikaa, ja toivottavasti siellä Jonlilla on nyt sitten netin kanssa ongelmia. Sillä näyttäisi nimittäin, että sillä olisi medium-rengasta alla, mutta aika aivan taulusta vielä kaverilta löydy. Kohta sieltä, no nyt ollaan Jobsonin kyydissä tässä ensimmäistä sektoria ajelemassa, ja katsotaan minkälaista se vauhti yltyy sitten Jobson. Siinä Alfa Taurista takasipi auki ja DRS:n avulla vauhti hiippuu, meinasin sanoa, mutta kiihtyy vaan entisestä. Ja joo, se onkin mielenkiintoinen, että saisi avata sekunti toisen takana, ja sitten kun alkaisi takaisin, niin sitten se vauhti hiippuu. Niin. Se on erittäin hyvä hyötysuhde siinä vaiheessa. Erittäin toimiva juttu. Olisi nähtäisi paljon ohituksia. Aivan varmasti. Sitten saadaan tänne toisen väliaikkaisen Jobsonin ja yli 3 sekuntia oma ajan päälle. Eli ei tällä kierroksella parannuksia Jobsonin puolelta. Kun sitten siitä saadaan Hersi-Persi sitten nopealle kierrokselle. Siitä Hersiltä kellot käymään. Hersi tällä hetkellä sijalla 3. Hersi, joka johtaa tätä F1-sarjan tilannetta ensimmäisen osakilpailun jälkeen. Eli ensimmäisen kilpailun voitto taskussaan lähtee tähän toiseen kilpailuun. Eli Bahrainissa Hersi tosiaan nopein. Ja joo, Hersi-Persi oli kyllä erinomaisessa vauhdissa tuolla Bahrainissa, voitti siis sen kisaa, ja yhden pysähdyksen taktiikalla verrattuna sitten näihin muihin kuljettajiin, jotka oli myöskin John Marston esimerkiksi nostettava esille, oli erinomaisessa vauhdissa siellä, mutta Hersi-Persi sitten tuolla taktisella puolella vei sen kisan nimiin, se pysähtyi vaan kerran, kun muut pysähtyi sitten 2 otteessa, ja sanoi Hersi-Persi tuon Bahrain kisan jälkeen, että alkoi olemaan renkkaat aika syödyt siellä loppupuolella. Hersi toisen sektorin yli 20 parantamassa, eli ollaan menossa alle 1.35 nytten kolmantena kuskina tässä aikaa, jossa Hersi, joka eilen sitten urakoi ihan kunnolla, laittoi meille, että oli kyllä aika paitamärkänä, kun Silverstonessa ESM-liigan osakilpailu käyttiin sadesäässä, ja ajallisesti oli kyllä aika pitkäoloinen kilpailu kyllä, että siellä saa ihan oikeasti rattia käännellä, ja jos yhtä kuumaa oli kuin meidän studiossa, niin hiki varmasti on virrannut siellä sitten ratin takana, ja Hersi parantaa yli 40 ja 1.34.598, ja Hersin sijoitus edelleen säilyy kuitenkin sijalla 3. Kyllä, voin sanoa, että Dallasit paistoi nimittäin tällä studiopuolellakin, mutta onneksi on semmoiset paijat, että nyt ei ihan nää päälle päin niin pahasti. Nyt se nyt seurattaa, minkälaisen vauhtiin kolari yltyy täällä Abu Dhabissa. Kolari, joka oli eilen F1 ESML Silverstonen osakilpailussa kyllä erinomaisessa vauhdissa niin aika-ajossa kuin sitten itse kisassa, ja eilenhän sitten tuolla ESML:n puolella niin oli kuljettajille kyllä todella hankalat olosuhteet. Sato kaatamalla koko kisan ajan, ja Kolari hallehti nämä olosuhteet parhaiten, ja siinä Kolarilla itse asiassa renkkaat lukkiutui ja meni vähän tuo mutka pitkäksi. Saa nähdä mitä kello tykkää, sehän ei tuosta yli 60, melkein 60 näyttää sitten sinne plussan puolelle. Katsotaan Simo aika ensimmäiseen sektoriin parantamassa melkein 90 tässä vaiheessa. Eli nyt on nyt se veikkaus siitä 1.33 alituksesta. Kohtahan se saadaan selville.
ensimmäinen sektori ainakin näytti vihreätä valoa sinne suuntaan. Ja... Roosarma ja tummat setin puolella, että tulkaa pojat pois, sillä Simolla on siellä aikaajot käynnissä. Niin näyttäisi olevan ja nyt saadaan sitten Simo tähän toiselle DRS-alueelle. Ja... Samalla saadaan myös aikaajo kello tosiaan tuonne nollille ja ensimmäisiä kavereita ruutulippun puolelle. Katsottaisiin, onko siellä nyt rumpari antaa nätisti tietä ja nyt toisen sektorin sitten joutunut vähän antautumaan tuosta omasta ensimmäisestä noterauksestaan. Tällä tahilla ei ole vielä parantamassa, mutta katsotaan tämä kolmas sektori sitten loppu, minkälaista kyytiä siellä on tarjolla sitten. Ja erittäin näyttävä on tämä Abu Dhabi-rata kyllä. Itse tykkään tästä radasta, vaikka se ei kellossa näykkää samalla tavalla kuin Simolla, mutta itse kyllä tykkään. No, nyt menee Simon aikaajokierros siinä. Se on Marston parantamassa eli 20 toisen sektorin jälkeen, eli viimeistä sektoria on John Marston tässä tulossa. Katsotaan minkälaisen vauhti yltyy tällä viimeisellä sektorilla. Tämä viimeinen sektori tuntuu olevan näistä haastavin tuon ratalinjan suhteen. Ja tässä on tullut esimerkiksi monta monituista kertaa punaista ratakarttaa, eli kierros hylätty tuossa kahdessa viimeisessä kurvissa. Ja vähän joutuu antautumaan, mutta aika parannee kuitenkin vähän reilun kymmenyksen. Miku on parantamassa reilusti sitten. Tai oli paranti varmaan äsken, se kierros näytti jostain syystä yli 70, mutta kuitenkin parantamassa 27 000 nyt tuohon ensimmäisen väliin, eikä katsotaan kuinka reilusti sitten se parannus käypi sinne. Kyllä. Saadaanko siitä Miikulle vielä? Ei kyllä Miiku keritä tätä Miikulle kierrosta. Miikulle aika, vaikka sillä kello näyttäisi pyörivän. Näyttäisi, että ei kyllä kerkiä tähän enää nyt Miikuja. Teemu on tällä hetkellä lopettanut aika jo Tom Dexal, Sir Michael, Simo ja Hersi Persi. Ja nyt meillä menee kellokin lähestulkoon nollille, eli jäi tuo sekunti taas sinne ja ei kyllä Miikukkaan enää parantamassa ole. Ei voi, ja tässä välissä kun ihmetellään tätä pelin etenemistä, toivottavasti se kohta lähtee rullaamaan, kuten on tässä tehnyt edellisissä kisoissa, niin voidaan tuosta vilatella teille vielä no sosiaalisen median kanavat, ottakaa seurantaa meidän Instagram, Facebook, Twitter, ja sitten jos haluatte esimerkiksi ajamaan näihin sarjoihin, niin voitte laittaa meille vaikka sähköpostilla viestiä, niin se käypi erittäin kätevästi myös sitä kautta, ja käykää tsekkaamassa meidän kotisivut www.dirtyracing.fi, ja Hersi Persi toteaa, että fiilis on kuin Lance Trollilla, kun Simo painaa 1.5 sekuntia nopeampaa. Okei. En manaa enää. Lähettäis katsomaan tuolta sitten aikaajojen viralliset tulokset. Simo piikki paikalla 1.33.027 ja selkeästi paalupaikalla. Tukintolvana toinen, Hersi Persi siellä kolmas. John Marston neljäs, Sir Michael viides. Huhtari kuudes, Rumpadi seitsemäs, John kahdeksas, Miiku yhdeksäs, Kolari kymmenes. Jobson 11, sitten löytyy Chirisleikki, Chappirmantis, Jankku, Don Dexal, Holmby, Juusino, AMG-aittaja ja Teemu. Sieltä sellainen huomio, eli siellä 11 Jobsonin, eli 5 lähtöruudun rangassa, lähtee ruudusta 16 liikenteessä. Kyllä. Laitetaan siihen vielä kisakalenteria teille näkyviin ja saatte sitä vilkasta ja sitten tähän kisaan, niin mikä on meillä pistetilanne. Siltä näyttää tällä hetkellä tallipisteet, mutta ehkä kiinnostaa eniten nämä kuljettajien pisteet. Eli Hersi Persi tähän kisaan piikkipaikalta. Hersi Persi aikaajojen jälkeen kolmas. Huhtari on pistetilanteessa toisena 18 pisteellä ja näin eteenpäin. Karantini Kossu toteaa chatin puolella, että olisi kyllä kiva tietää, jääkö palomiehellä vielä parannettava. Kova on aika. Ensimmäisessä sektorissa jäi se ainakin se 70, mikä siellä oli, että toinen sektori ainakin tuossa toisella yrittämällä vähän otti sitten plussan puolta siihen, mutta nähtävästi ainakin yhdessä sektorissa oli parantamista. Pyörähdetään täällä vielä studion puolella meillä nyt sitten veikkauksia Valimon keisari, että pystyykö kukaan haastamaan Simoa nyt Abu Dhabissa? No, jos aika jo vauhti
antaa osviita tuohon kissaan, niin kyllä se vaikea tulee olemaan, mutta kisa on pitkä, kisa on kisaa, aika ajo on totta kai aika ajo, ja mitä vaan se voi sattua, ja lähtö ratkaisee aika paljon, eli jos Simo pääsee tuosta lähdöstä heti karkkuun, niin kyllä siellä sitten vaikeita tulee muilla olemaan. Kyllä, ja kuten on aikaisemminkin nähty, niin Pablo voi nousta myös arvaamattomaan tällä radalla, että sille jos tulee pahaa saumaa, niin mitä tahansa siellä voi sitten käydä ja kenellä se taktiikka osuu sitten kohdalleen. Lähdetään tuosta kahtelemaan vielä vähän Nanitskia ja sen jälkeen mennään kohti Abu Dhabin GP:tä. Siinä ollaan lämmittelykierroksella Simon kyydissä ja Simo piikkipaikalla johdattaa tähän ensimmäiselle DRS-alueelle ja sieltä käypä sen verran läpi, että Joonlia jo mediumilla tuon nopeimman kierroksen kympin sakista ainoana ja sitten siellä kympin ulkopuolella olevat kaverit otti aika pitkälti mediumia, paitsi sieltä pitää nostaa, että AMG Aitta lähtee sitten hardeilla liikenteeseen ruudusta 18. Ja eilen kun puhuttiin säästä tuolla Britanniassa tuossa SM-liigan puolella, niin että siellä se on suurempi todennäköistä vettä sattaa, kun on kuiva, niin sitten oli se päinvastainen juttu, että täällä se on erittäin paljon suurempi mahdollisuus vielä, että täällä paistetaan vaan aurinkoa eikä saada vettä, niin tänäänkään on ihan turha sitä vettä kyllä odotella tuota taivalta. Kyllä. Se ei tarvitse kovin mettämannosia ja Pekka Poutia hättytellä tähän hommaan. Ei tarvitse, ei kyllä. Muistaakseni yksi kisa on meikäläisen varrelle sattunut sillä tavalla, että Abu Dhabissa olisi tullut pikkusen vettä, mutta näitä Abu Dhabin kisoja on kuitenkin tullut hangattua tässä jo ihan hyvällä tahilla, että voitaisiin sanoa, että kyllä se jääpi siihen muutamaan prosenttiin, mitä Abu Dhabissa saattaa, jos niiksekään. Simo siellä alkaa tulemaan jo, että asettuukin omaa lähtöruutuunsa ja pikkuhiljaa saadaan sieltä myös muuta ryhmää kohti omaa lähtöruudukkoa. Ja Abu Dhabin tuo lähtösuora aika lyhyt ja tuo ensimmäinen kurvi ei ole kyllä sitten ihan hirveän, sanottaa sellainen niin jyrkkä, mitä tuo karttaprofiili antaa luokse tuosta ulkopuolelta, kun vielä pääsee lähtemään, niin sitä pääsee aika suoralla linjalla leikkaamaan tuonne sisälaittaan, niin tästä kyllä joutuu kakkosruudusta tai sitten tuosta paalun takkaan, niin kyllä ottamaan ihan kunnon hyppystartin, että tuonne kerkkiin sitten sisäpuolelle kunnolla haastamaan. Pikkuhiljaa siellä ollaan valmiina ja viisi valoa palaa, milloin valot sitten sammuu. Nyt ne sammuu meiltä, milloin sammuu kuljettajilta. Yleensä se on se 5-6 sekuntia myöhemmin. Jännitys tiivistyy ja sitten ampastaa matkaa ja ottaa muuten erinomaisen lähdön. Ottaa tukitolpana todella hyvän startin. Eikä ollut huono lähtö myöskään sitten Hersi Persiltä ja sieltä painaa tukitolpana kärkipaikalla ensimmäiseen mutkaan. Ja kyllä, Hersi Persi on sitten haastamassa Simoa jo siinä heti seuraavaan tähän, voiko tätä nyt sanoa, loivaan S-mutkaan. Ja nyt ollaan sitten John Marstonin kyydissä sitten ihailemassa tätä ja nyt saadaan sitten... Ei, kyllä se muuten vaan peli näyttää siellä sitten keltaisia lippuja, mutta pakko sanoa kyllä erittäin siisti lähtö tähän väliin. Ei siellä oikeastaan meidän kuvissa ainakaan näkynyt, että olisi siivenpalasia tai muuta. Joo, kyllä siellä perällä jonkunlainen osuma oli, että sieltä tuli ne keltaiset liput, eli voidaan mennä täältä kahtomaan, onko auto ehjänä. Näyttää kyllä aika ehjältä, mennään takaisin kärkitaistelun puolelle. Tukitolvana todella loistava startti liikkeelle lähtö tosta ja heti ensimmäisen kurvin röyhkeästi sisäpuolelle. Ja nyt siellä on haastamassa sitten John Marston Hersi Persiä tuosta kolmossijasta ja rinta rinnan siellä tullaan nyt sitten tähän tiukkaan sikaan. Ja John Marston nostaa itse sen sijalle kolme, nousee ohi Hersi Persistä.
sieltä tullaan kyllä semmoisessa mutkassa, tai semmoisessa mutka rinta rinnan, missä yleensä kyllä kahdelle tilaa riitä, mutta Hersi Persi tulee kyllä sieltä sitten nopeasti takaisin. Ei anna kyllä siimaa yhtään siinä, ja siinä näette pelissä myös hetken mun peliehdottamat strategiat tähän kisaan. Erinomaista vääntöä tässä meillä heti ensikierroksesta lähtien, ja siellä tullaan sitten nyt possujonassa ja kolarille 3 sekuntia penalttia. Varoitustili on täynnä ensimmäisen kierroksen jälkeen. Ja siellä on muuten Juusinon auto ratavalleissa nytten tuolla kolmossektorin. Itse asiassa tästä kuvasta näkyy vaan pelkästään perä. Saako Juusino enää liikkeelle? Ei saa. Juusinon kisa loppuu sitten siihen. Mielenkiintoinen tilanne kyllä. Ilmeisesti ei saanut peruutettua autoa. Näytti siltä, että siellä vähän tilaa. Sieltä tulee nyt ohi. Don Dexal tuli Teemusta ohi. Mutta Teemu kuittaa takaisin vielä tähän neulan silmän puolelle. Ja nyt on Zappi sitten aampia aitasta menossa ohi ja nousemassa sijalle 17. Kyllä. Kärässä vielä mennään samassa järjestyksessä kuin ensimmäisen kierroksen osalta. Nyt on sitten tässä, kun kohta pääsee DRS:ää käyttämään, niin sitten on takana olevalla mahdollisuus, mutta Simo ei jää sitä enää odottelemaan, että DRS saa käyttämään pahtaa siitä nyt sitten tukintolvannasta ohi ja kärki paikalla. Kyllä, ja siinä edelleen noita pelistrategioita. Ei jäänyt tosiaan Simo odottelemaan DRS:ää, painaa sillä tukintolvannasta ohi tuolla toisella, tai tuon toisen DRS-suoran päätteeksi, vaikka vielä ei sitä avattavaa takasiipeä käytössä olekaan. Hersi Persi on nyt joutunut siellä ilmeisesti John Marstonin ja rumpalin kanssa vääntämään. On jäänyt tästä kaksikosta nyt vähän reilu 3,5 sekuntia. Kärki kaksikko on tällä hetkellä nyt sitten karkkaamassa kyllä muilla. Ja rumpali ottaa sitten, samoin myös Miiku ottaa siellä 3 sekuntia penalttia. Tänään tulee jo heti ensikierroksesta lähtien ihan reilusti meillä rankkuja sitten. Simo pahtaa myöskin kisan nopeamman kierroksen siihen 1.37 ja rapiat. Ja nyt on DRS-alueet käytössä, eli nyt ruvetaan vielä, jos ei ole tähän ensimmäiseen 3 kierrokseen nyt noita ohituksia nähty, niin nyt ruvetaan kohta näkemään. Kyllä, John Marston esimerkiksi erinomaisella iskuetäisyydellä nyt Hersi Persistä. Siinä käydään taistelua sijaista 3 ja 4, ja kyllä siinä aikamoinen possujuna on sitten sijaista 3 aina tuonne sijalle 10 asti. Siellä on kaikki alle sekunnin päästä toisista. Ja huomioarvoinen juttu, kolarille toinen 3 sekunnin rankkuja tähän väliin. Nyt pannaan John Marston siihen ensimmäisen DRS-alueen päätteeksi ohi. Ja nyt tullaan sieltä kyllä todellakin rengasta vasten ihan kirjaimellisesti. Rumpari tulee sieltä välistä myös iskemään omaa lusikkansa tähän soppaan. Ja pahtaako sieltä ohi nyt sitten John Marstonista ja erinomaista vääntöä nähdään Abu Dhabissa F1-sarjassa, ja siinä nyt sitten huhtarin kyynistä päästään ihailemaan tätä vääntöä. Ja AMG Aitan kisa tulee muuten päätökseen tulla ykkössektorissa. Se on itse asiassa toisen mutkan jälkeen just tuolla loivassa, mutta tuolla. Ja sitten virtuaalinen turva-auto siitä sitten radalle sen seurauksena. Mutta hyvä vääntö on nyt tuosta sijasta 3 taaksepäin. Siellä on nyt tukintolvana Simo kaksikko karannut tästä muusta sakista aika reilusti, mutta täällä on kyllä tosi kova vääntö tästä kolmannesta sijasta varsinkin. Ja Hersi Persi tulee käymään tässä virtuaalisen turva-auton aikana varikolla, mutta se on kyllä Teemu ottaa myös siinä sitten varikon läpi jo rankaistuksen. Teemu, joka tällä hetkellä siellä 17. Olisiko siinä ollut. Nyt on kyllä mielenkiintoista. Teemu kävi nimittäin varikolla myöskin, että Mikä lie syynä tuohon, meni vähän kyllä ohi. Olisiko virtuaalisen turva-auton aikana liian suuri nopeus ollut sitten Teemulla? Missäs Teemu? Se on Teemu ottanut tuossa virtuaalisen turva-auton aikana. Sillä on ollut liian raskas kaasujalka ja peli on nyt kyllä viime aikoina niin tässä virtuaalisen turva-auton aikana jakanut ihan roimalla kädellä noita rangaistuksia. Ja Simo on nyt sitten, onko siellä tukintolvana nukahtanut sitten vähän tuon virtuaalisen turva-auton jälkeen. Siellä on nyt ero kasvanut yhäkin
2,7 sekuntia. Näytti siinä virtuaalisen turva-auton aikana, että olisi tukintolvana ottanut ensin kiinni, oli 80 vaan jäljessä, ja sitten samantien kun loppu virtuaalinen turva-auto, niin ero repäsi sinne 2 sekuntia. Eli siinä ehkä pikkuinen uinahdus nyt sitten tukintolvan alla, ja Simo pääsi takaisin karkkuun siinä, ja nyt sitten kysyttää sitä vauhtia ja luonnetta saa sitten kiinni tuota kärkikaveria tuolta. Kyllä. Käyväs tuota läpi vielä. Ja Holmby ottaa sillä myöskin. Läpi vielä tuolta stoppeja, eli Hersi Persi tuosta kärkikolmikosta, tai kun tipahti tuon rumpanin taakse tuosta, niin tuli samalta kierrokselta sitten, niin kuin sanoit, niin käyttämään tuon virtuaalisen turva-auton hyväksi, ja nyt löytyy sieltä 12. Ja voi ollakin, että John Marstonin kisa tulee muuten päätökseen ihan samaan, vähän samassa paikassa kuin AMG Aitan kisa. Sieltä löytyy ulkokurvin puolelta John Marstonin auto, ja John Marstonin kisa jää ikävästi kesken jo kierroksella 5. Kyllä, ja jälleen on virtuaali Pabloa sitten tarjolla. Ihmeellistä kyllä, että ei Pablo. Tänään taitaa olla Pablolla vapaa päivä. 5. kierros menossa ja 3 keskeyttä. Ja tässä vaiheessa eilen nauriskeltiin sitä, että sadekeli Silverstoneissa toi yllättävän vähän keskeyttäneitä, vaikka mentiin 100% kisamitalla, ja sitten kun ajetaan kuivassa kelissä, niin sitten tulee huomattavasti enemmän. Ja nyt Teemu käyttää tässä vaiheessa sitten tuon varikon, tai käy suorittamassa tuon varikon läpiajon rangaistuksen sieltä pois. Ja Huhtarille myöskin varikon läpiajon rangaistus. Samasta syystä kuin Teemullekin, eli virtuaalisen turva-auton aikana vähän liian raskas kaasujalka niin sanotusti. Huhtari, joka tällä hetkellä sijalla 4 ja tässä F1-sarjassa pistetilanteessa sijalla 2 ensimmäisen osakilpailun jälkeen. Kyllä, ja F1-sarjan johtaja Hersi Persi löytyy tällä hetkellä sijalta 11. Kävi siis jo stopin tuossa suorittamassa, ja voitaisiin sillä laittaa teille vähän rengastietoa. Hersi Persi kävi hakemassa sieltä mediumit alle, ja katsotaan vieläkö mennään Hersi Persi sitten stoppia tehdä tuossa kisan loppupuolella vai pystyykö noita venyttämään. Se on kyllä pitkä matka, on 23 kierrosta taivalta tällä radalla noilla mediumeillakin. 6 kierrosta ajettu, Simo Paalun paikalla, siis piikki paikalla, ja ei se nyt ero ole sitä lähtenyt sen kummemmin kasvamaan. Erinomaisessa vauhdissa on myöskin tukitolvana tässä kisassa. Pysyy siinä vajaassa 2,5 sekunnissa, kun täällä Huhtari tulee sitten rumpadista ohi ja jarrut menee lukkoon, ja sen jälkeen edessä on törmäys. Ja säilyy kyllä onnen kaupalla, niin rumpadin auto etusipi ehjänä. Oli kovan näköinen kontakti tuossa etusipi rengasta vasten, mutta niin vaan Red Bullin siivet kesti tällä kertaa. Kyllä, nyt on kestävät siivet Red Bullissa, vaikka on muutamassa kisassa tuossa sanottukin, että Red Bull antaa siivet myös, antaa niitä tuonne pitkin rataa aina, mutta nyt kestää kyllä Red Bull erinomaisesti tämän kontaktin, ja taistelu jatkuu edelleen tästä 3. sijasta. Siinä Huhtari painosta, ja Hersi Persi ottaa kuvien ulkopuolella 3 sekuntia penalttia. Tänään poikkeuksellisen paljon tähän ensimmäiselle kierrokselle tullut nyt näitä rankkuja, ja 2 kappaletta myös noita varikon läpiajon rangaistuksia. Ja Huhtari tulee nyt suorittamaan tuon varikon läpiajon rangaistuksen just pois. Mennään tuohon varikkomuurin reunaan, ja leveällä linjalla siellä saadaan myös kaupungin työntekijöitä kuvaruuttuun näkyviin siellä hienosti radalle selinpäin ja katsovat varikkosuoran toiminta. Kyllä, samalla myöskin Kolari ja Miiku tulee käymään varikolla, ja Hersi Persi toistamiseen. Onko sillä Hersi Persi? Hersi käy ottaa hardit nyt alle. Ja käy vaihtamassa etusiiven myös. Kyllä. Siellä laitetaan taas niin kuin eilen, eli pistetään uusi kuori vanhan siiven päälle. Eli näitä nykyään vaihdella pelkästään siellä, että vaan uusi siipi vanhan päälle. Niin kuin eilen Silverstoneissa huomattiin, että sitä vanhaa siitä periaatteessa ei tarvitsisi ottaa pois. Eli siihen lyvän vaan sitten epoksilla kiinni uudet päädyt ja taas mennä. Joo, kun te käytte eilen läpi, niin se on se
Suomalaisen miehen patentti. Kyllä se kestää. Kyllä Jeesus teepillä ennenkin korjattu. Sitähän ne käyttää oikeissakin formissa. Hong B tulee sieltä huhtarista ohi, mutta nyt on kyllä huhtari sitten. Saa erinomaisen ulostulon tähän seuraavalle suoralle ja takaisin avulla. Niin veikkaa kyllä, että tässä tulee jälleen sijoitusvaihtuma nyt siellä huhtarin ulkopuolella. Ja saadaanko sitä huhtari ohi? Kyllä, tulee sieltä Holmbiin ohi. Miten se kääntyy tuolle englantilaisittain tuo? Pitäisikö se olla Holm B? Pitäisikö käydä ihan tsekkaamassa nyt sitten? Onko se laittanut sulle niinku ihan... Holm B? Niin. Kyllä, sori. Meinas lähtee niinku... Eiki Holm B. Tulee niinku tuolla Transformersissa, niin se on se Bumblebee, niin mennään tulla samalla tavalla tuo, mutta... B sinne, mutta tota, ehkä se on sitten Holm B. Lähettää sillä. Siinä ollaan rumpali kyydissä varikolla ja jälleen siellä. Rumpali ottaa sieltä sappoja pois. Rumpalilla näyttelemä ainakin se kolmonen siellä putittelemassa, kun sen verran siinä sakkoja odoteltiin ennen kuin liikkeelle mies pääsettiin. Kyllä, siellä My snuff is running sanoo, että Holm B. Kyllä, tähän me kävin just Discordista tarkistamassa, niin tällä koetetaan tulla sitten. Siinä oli ihan samanlaiset ääntämisohjeet kuin mitä oli englannin kirjassa aikana aina niissä sanasto-osuuksissa. Että kyllä, miten... mutta voisi näille meille muillekin radoille esimerkiksi näihin mutkayhdistelmiin ja muihin laittaa ihan samanlaiset ohjeet. Me en ole kyllä ikinä ymmärtänyt niitä ääntämisohjeita en, niistä, kyllä sillä oli siis ihme... ne oli niin hankalia, ne oli vielä hankalempia kuin mitä muuta piti muistaa. Eli... Kyllä semmosia vänkeräisiä. Ja Cheers-leikin kisa tulee myöskin päätökseen. Cheers-leikki, joka käskyttää muistaakseni Williamsia. Cheers-leikki on tässä... Hetkinen, hei. Siinä on Cheers-leikin auto. Mitähän ihmettä tapahtuu Cheers-leikille? Sillä näyttäis... Auto näyttäis liikkumaan kuitenkin vielä. Hei, sinne keskeyttää. Sinne keskeyttää sektori kakkosen alle, niin sanon pikku kakkosen alle. Kyllä, nyt mennään Teemulla. Teemu hakkee siltä vähän leveämpää linjaa. Ja Simo kävi varikolla tässä välissä ja tukintolva nousee takaisin kärkeen. Kärkeen, eli Simo käypi hakemassa mediumia sieltä alle ja näillä sitten varmaan mennään tämä loppurutistus. Tänään tosiaan mennään 50% kisamitalla, eli se tarkoittaa Abu Dhabissa 28 kierrosta. Ja niistä ollaan nytten kierroksella numero 9 liikenteessä. Kyllä. Tukintolvana pikki paikalla Jon toisena. Simo tipahti varikkopysähdyksen jälkeen sitten sinne kolmannelle sijalle. On tällä hetkellä vähän vajaa 3 sekuntia tässä kuvissa olevan Jonia perässä. Ja Teemu ottaa sillä lisää sanktiota. Samoin se on Don Dexal. Ja jos en väärin kahtonut, niin äsken vilahti ruudussa myös huhtarille 3 sekunnin rankku. Kyllä oli jo huhtari, joka otti just äsken säytettua tuolla varikolla näitä entisiä pois, niin nyt siellä tuli sitten lisää. Tai oikeastaan se varikko läpi jo rangaistuksen kävi ottamassa pois, niin nyt tuli sitten vielä varikolle lisää niiden poistamista. Eli sinne tuli se kolmonen ainakin. Nyt muuten huhtari on sitten haastamassa kolaria sijasta 5. Oi, sinne vähän kolarilla näyttäisi luistelevan. Eilen ei kolarilla auto luistellut Silverstoneissa märällä radalla, mutta nyt on sitten liukkan näköistä meininkiä tuohon mutkaan. Vai onko huhtari haastamassa kolaria 5. sijasta, vai onko kolari tullut ohi sitten? Siinä on nimittäin kolarilla on tuoreet mediumit alla. Kyllä, kolari on varmaan ohi tullut jo. Huhtarilla näyttää aika liukkaat olevan nämä softit jo tässä vaiheessa ja varmaankin nyt tältä kerroksesta kurvaakin varikolle ja katsotaan miten lähdetään nyt menneestä. Nyt meni paljon eteenpäin kuin sillä, kun kävi suorittamassa sen varikon läpi ja rangaistuksen. Kyllä. Vili Wilberi toteaa chatissa, että aika loppuu. No mediumitkin ehti kyllä tässä radassa vielä mennä, jos 20 kierrosta vetää. Ja nyt on sitten Simo lähellä Jonlia ja ei siinä kauan nokka tuhissu, kun Simo otti Jonlin kiinni ja tulee siinä ensimmäisellä DRS-alueella ohi. Don Dexalle 10 sekunnin penalti tuli sieltä. Mistä tuli? Kerkisikö joku kahto, mistä tuli Don Dexalle 10 sekuntia?
Nyt jos on chatin puolella valveutuneita katsojia, niin infotkaa meitäkin, että mistä tuli Don Dexalille tuo 10 sekunnin rangaistus. Ohja, nyt tulee sitten Pabloa radalle, ja tämä sopii kyllä tukintolvanalle varmasti todella hyvin tässä vaiheessa. Kyllä, saa sieltä ilmaisen pysähyksen ja... Jos nyt haluaisi tässä kohdassa pysähtyä, mutta nyt se on melkein pysähdyttävä. Hong B ottaa sillä myöskin sitten virtuaalisen... Mutta miten sillä luki äsken? Näytti, että... Turva-auton takana periaatteessa. Mutta mistä syystä Pablo tuli radalle nyt? Olisiko sillä sitten jollakin kolahtunut? Sillä tulee Don Dexal ainakin varikolle. Tukitolona tulee käymään. Olisiko sillä sitten ollut vaan jossakin kohtaa romua radalla vähän enemmän? Prosermeja toteaa, että 10 sekuntia saa, jos vetää kunnolla mutkaan suoraksi. Olisiko sillä sitten Don Dexalilla voi olla itse asiassa? Tulisiko Pablo sen takia, että sillä on ollut romua radalla ja... Voiko olla mahdollista, että Don Dexalilla on ollut sitten siipirikkiä, on jonkun mutkan vetänyt vähän leveäksi huonolla siivellä, mutta tukitolvana kävi siinä varikolla ja ei pidä piikkipaikkaa, tulee siinä vähän Simon perässä, mutta tässä on ollut mielenkiintoista, kun tässä olisi muutama kierros keritty mennä, ja tukitolvana on ollut vielä tarkoitus tulla varikolle, niin olisi saanut vähän enemmän tuoremmat renkaat sitten, tai siis eihän se nyt enempää tuoreita renkaita saanut, mutta se on ollut isompi renkaiden ero sitten tuossa muutaman kierroksen verran, niin se lopussa oli ihan mielenkiintoista nähdä sitten, että kun olisi päässyt haastamaan ihan niin kuin tuoreimmilla renkailla. Kyllä, 11 kierrosta ajettu ja Pablo kerää nyt sitten johtokierroksia turva-auto-ohjaamissa. Ja... Se pitää huomioida tässä nyt, että siellä ottaa Jooni, Sörmaikkeli, Huhtari, niin sitten Hardia alle tästä ja niillä kyllä mennään sitten loppuun, että heilahtaa. Eli jos se sanottaa, että 20 kierrosta noilla mediumillakin tekee vähän tiukkaa, niin noilla Hardilla kyllä se mennään, mutta se on sitten jo huomattavasti liukkaammat kuin nuo mediumit. Kyllä, tässä pelissä ehkä vielä jotenkin on korostunut tuo ero sitten noiden softien ja medium-renkkaiden välillä esimerkiksi. Voidaan tässä välissä nyt vilata, kun Pablon takana mennään, niin vaikka sitten pistetilannetta teille sinne. Eli Hersi Persi pikkipaikalla, Huhtari toisena, John Marston kolmas. John Marston, jonka kisa siis tänään jäi kesken, keskeytti siellä. Bunder eli John on siellä 5, Tontsa 6, Rubari 7, Sir Michael 8, Miiku 9, Real Majuri 10. Tällä hetkellä sarjan kärkimies Hersi Persi löytyy sieltä 13 ja siitä vielä teille sitten noita sosiaalisen median kanavia sinne näkyviin, ottakaa ehdottomasti seurantaan, pysytte sitten meidän sarjojen menossa mukana ja sitten tuolta vielä tuo viikkokalenteri, eli tänään maanantaina F1, keskiviikkona F3 ja torstaina sitten F2 ja sunnuntaina sitten tuo eSports SM Liiga kello 19 ja näyttäisi tässä, kun palataan nyt sitten takaisin radalle, että vielä mennään ainakin tämä kierros Pablon mukana. Ja... Sellainen huomio siitä, että Teemu pääsi ohi Pablosta vielä tuossa, kun kävi varikolla. Tai tuosta turva-autosta ohi joka tapauksessa ja nyt on menossa vasta takasuoraan, mutta Don Dexal on tuossa tukintolvana ja kolarin välissä, eli tässä kuvassa just tuossa välissä ja päässäkö nyt ohi sitten Don Dexalkin koko porosta? Kyllä päässä ja nyt saadaan Ei päästäkään. Don Dexal ottaa sen 5 sekuntia sitten vielä penaltia sen takia ja ei päästäkään tässäkään pelissä. Nyt siitä mennään joka tapauksessa ohittaa siinä sitten tukiin tolvana ja katsotaan, antaako mennä sitten. Ei anna Simosta mennä nyt ohi. Kyllä, tää olisi kyllä semmonen juttu, mikä pitäisi tässä pelissä saada kyllä korjata, että... Tässä saadaan korjattua, että nuo... Nyt se on vielä pahimmassa välissä kuin mitä se äsken oli, eli nyt... Kyllä, tukintolvana ei varmaan tässä kyllä nyt sitten silittely pelin päätä, että... Nyt se vaihtuu se paikka sitten tuonne kärkikaksikon väliin.
Tää on kyllä... Tää vettää nyt vähän hiljaiseksi kyllä tää peli. Itellä tuli vaan tossa mieleen, että mitähän tuli äsken päästettyä suusta, mutta tota... Ei silittele pelin päätä, mutta tota... mutta Fat Campi on musta chatin. No, voi kyllä uskoa, että ainakaan tässä vaiheessa tukitoluna ei välttämättä silittele pelin päätä. Kesken kisa. Fat Campi sillä chatin puolella on myöskin tullut mukaan. Hyvää iltaa, Fat Campi. Täällä vaan hunajata ja makia, kyllä. Hunajahan on kyllä makia. Se vasta makia on, niin vielä mennään näköjään ainakin kierros sitten tässä Pablon perässä ja ei pääse sieltä nyt sitten Don Dexal valitettavasti ohittamaan tätä turva-autoa. Turva-autoa olisi se ollut hyvä. Ilmeisesti Teemu, kun siitä pääsi kuitenkin. Teemu pääsi ohi sitten turva-autosta ja nyt se... En tiedä, kerkki Teemu ottaa letkaa kiinni, mutta joka tapauksessa niin tuota, kyllä huonoon paikkaan tuo Dexalin auto nyt jää. Kyllä. Pätkän pitsätin puolella suolainen kinuski Aino Jäätelö on kansan makia. Uskokkee pojat. Poh! Poh! Varmaan oli semmonen... Ei ollut. Tutuun kylän miehen tämmönen... Puhallus. Kuuluisa lausahdus. Voisko sitä niin sanoa? Poh! Siellä vaan edelleenkin pallo. Suolainen kinuski voi olla makia. Se on hyvä kysymys. Tässä voisi olla myös sinunkin mainospaikkasi. Mikä muu jos suolasta kuin hinta? sekin on. Nyt kaikki rahakkaat sponsorit ottakkeen yhtä. Että mesettäkkä tai chatätkkä. Nyt saadaan tältä kierrosta sitten Pablo pois ja... Kyllä, sieltä tulee... Saadaan kisa uudestaan käyntiin ja... Katsotaan minkälaisen... Nyt sieltä itse asiassa tulee tukin tolmanalle 5 sekuntia, niin myös Don Dexalille. Tuosta äskeisestä tilanteesta 5 sekuntia sakkoja. En nyt kyllä... Siellä kolahti nimittäin kolarin kanssa nyt yhteen ainakin. Tukintolainen ja kolari, mutta tuota... Mielenkiintoinen tilanne kyllä tosiaan. Ja tää kyllä vesittää sitten tätä meidän voittotaistelua tässä. Sinne Pablo painaa maisemaa ja kohta saadaan myös kärkikuljettajan tätä kuvia, mutta Pablo päättyi kyllä maisemmin siitä, että heilahti vaan. No, en mä näin. Ja nyt siinä on sitten tallikaverukset peräkkäin ja päästäänkö siinä Dondek... Nyt Simo sitten haistaa tämän tilanteen. Dondek siellä 15 pahtaa sitä sitten maisemmin käyttää tämä erinomaisesti tämä uusinta lähde hyväkseen. Ja nyt tukintolmalla jää siinä noin 1,5 sekunnin päähän välittömästi. Ja nyt on kolari kyllä ihan isku etäisyydellä sitten. Ja jos ihmettelet, että miten se tuo Don Dexalin auto näyttää noin läpikuultavalta, niin se on niin sanotusti haamuauto. Normaalisti Dirty Racing-sarjossa ei tätä ghostingia ole päällä, mutta nyt sitten pelin ongelmien takia niin on päädytty siihen ratkaisuun poikkeustila lailla niin sanotusti, että... Eikä tämä poikkeustila johon nyt tällä kertaa sitä Cockpit 19 sitä ollut. Ei millään tavalla, niin... Puhutaan erilaista poikkeustilasta nyt. Niin poikkeuksellisesti nyt sitten on tämä ghosting päällä, eli pyörähtäneet tämä kierroksella ohitut autot muuttuvat haamuautoiksi. Kuljettajat kyllä edelleen sillä kisaa ajavat, mutta se näillä kierroksilla ohittajille niin näkyy sitten tuommoisena haamuautona. Ja pelissä on muun muassa ollut uudessa pelissä ollut muun muassa sellaisia ongelmia, että varikolla käyneet kuljettajat on, tai se auto on hypännyt sitten keskelle pääsuoraan esimerkiksi, niin tämmöiset tilanteet halutaan kyllä välttää. Ja varsinkin just nämä kierroksella ohitettavat autot sinne pomppaa yleensä sinne keskelle tietä, niin näin tällä saadaan se eliminoittu, että kenenkään kisa ei mene sen takia pilalle, että se peli heittää sitä, että toivottavasti tämä saadaan nyt siihen se korjauspaketti, niin saadaan tuo ghostingikin sitten kokonaan poistaa sitä meidän ilosta.
Kyllä. Teemu ottaa siellä 5 sekuntia. 5 sekuntia penalttia Teemu tässä kuvissa meillä mustalla Mercedeksellä. Ja puolivälin Grovia on ylitetty. 15 kierrosta ajettu ja 28 kierrosta tänään kaiken kaikkiaan Abu Dhabissa taivalletaan. Ja sillä taivalletaan nyt menee Teemulla kyllä leveäksi. Ja Zappi käyttää tämän tilanteen erinomaisesti hyväkseen. Williams on löytänyt vauhdin olla soft-renkkailla. Tulee siinä Teemusta ohi tuohon ensimmäisen mutkan jälkeen. Siellä muuten käy vähän hersin persin ja Miikun välillä niin armutonta vääntöä tällä hetkellä. Ja siellä on nyt se Dexalin kierroksella ohjattava auto myös tässä letkassa mukaan. Eikö meillä ole vielä sitten avattava takasiipi käytössä vai ei ole vielä avattava takasiipi käytössä. Nyt siinä lähtee Hersipersi hakemaan sitten kaiken mahdollisen imuavun sieltä päässäkö yrittämään tähän suoran päätteeksi. Ohitusta ei pääse. Siitä Miikusen sijaan painaa kohta Don Dexalista läpi niin sanotusti. Ja Hersipersi ottaa myöskin sitten 3 sekuntia siinä penalttia. Samoin Don Dexal varoitustilit on herroilla täynnä ja rankkuahan sieltä silloin napsahtaa. Vili Wilberi toteaa, että justiinhan tuli se uusi päivitys, niin en kyllä tiedä mitä herrat on korjannut tästä. En tiedä, pitäis käy varmaan tsekkaamassa sieltä Codemastersin sivulta, että mitä sieltä on nyt korjattu. Todennäköisesti siellä on laitettu joku ajohanskan nappi parempaan asentoon. Niin. Joku värimaailma tullut kumppaan. Joo, joku värimaailma on siellä. Mut niinhän siellä oli niissä ensimmäisissä. Nyt on kolmossektorissa on Jobsonin auto on siellä pyörähtäneenä. Kyllä. Katsottaisiin tästä, onko siellä Jobsonin auto kärsinyt sitten vahinkoa. On vasemmalta puolen puuttuu ainakin päätylevy. Ei tule Jobson muuten varikolle tässä tilanteessa. Mikä se eilen sanoo tälle siitä etusiven rikkoutumista? Puoliksi kokonaan etusipi rikki. Niin. Siitä voitte sitten jokainen vettää omat johtopäätökset, että millä tavalla se on se etusipi sitten rikki, mutta rikki on joka tapauksessa. Mitenkä paljon sitä etusivista on jäljellä ja miten paljon sitä puuttuu, se on puoliksi kokonaan rikki. Se on vähän niin kuin, että onko lasi puoliksi täynnä vai puoliksi tyhjä. Niin, niin se on jokkaisen oma asia. se on nimenomaan just näin. Fat Cap toteaa, että sehän sillä on niin kuin 50-60. Se on puoliksi kokonaan, kyllä. Se on niin kuin nykäs masala. Että. Ja siinä muuten kuvissa Sir Michaeli ottaa sen 3 sekuntia, eli varoitus oli täynnä. Siinä huomasi, kun koko auto meni kyllä sen kanttari yli, että heilahti. Oikeastaan meni kyllä kanttari sisäpuolelta ja saman tien sieltä yksi varoitus lisää, joka oli tällä kertaa se viimeisen varoituksen jälkeinen varoitus. En tiedä, Nyt on liukasta kanttaripan. Sir Michaelilla siinä vähän piirtää, mutta pitää erinomaisesti Alfa Taurin vielä hallinnassa ja tuli tossa nyt kyllä mykäinen kun tuli puheeksi, niin tuli erittäin huono juttu tässä mieleen. Nyt vähän tässä niinku puntara on sitten, että laitanko ees tätä ajatusta sitten julki. Et laita. Täällä on tullut muutenkin jo niin huono noita juttuja tänä päivänä ennen lähetystä, niin parempi, että tähän lähetykseen niitä ei ainakaan hirveän paljon enää suodata. Se on varmaan. Mitenköhän silloin, kun Mervin kanssa, kerkisikö ne naimissiin asti? Kerkis. Eli oliko se Mervin nykäinen sitten? Niin onkohan Matti laittanut illan hämössä sitten oveen aina lapuun, että älkää häiritkö nykäisen Merviä? Se kerroit sitten kuitenkin. Ei kerroin sen kuitenkin, en millään malttanut nyt sitten. Oi, siinä Sir Michael lähtee hakemaan Joonista ohjeitusta ja rumpari kyllä kiittää tästä. Ja kiittää, ellei sitten mennyt etusiivestä. Ei mennyt, auto säilyi kyllä ehjänä, mutta sen verran rumpani huomasi, että Sir Michaelin auto poikittaa, että siellä sisällä tilaa ja saman tien hyökkäsi siitä sitten ohi. Kyllä, siinä Sir Michael vähän ajautuu Jonlia päin ja sanoo siinä samalla rumpanille, että ovi on auki, käykää sisään. Ja rumpani käyttää kyllä tämän tilaisuuden välittömästi hyväkseen, nousi sinne sijalle 5 ja Tukin tolvana roikkuu siinä 2 sekunnin etäisyydellä Simosta. Ei tämä peli nyt vielä aivan selvä homma kuitenkaan ole. Tässä on vielä 10 kierrosta matkaa maalle ja mitä tahansa voi tässä kisan aikana sattua, niin ei
ei todellakaan kuulutella kirkossa ennen kuin isokokoinen henkilö laulaa. Kolari on sen puolestaan jäänyt sitten sen vähän reilu 7,5 sekuntia tukiin Tolvanasta, mutta tuosta on kolmas paikasta, sinne voidaan kyllä vielä taistelu saada. Sinne Jolli on vaan sen reilun sekunnin päässä Kolarista, Ruupani alle sekunti, Sir Michael ja aina sitten tuonne sijalle 8 asti, niin mennään kyllä erittäin pienillä eroilla. Sen verran pitää nostaa tässä vaiheessa esille, neljä kuljettajia jo keskeyttänyt 15 kuljettajan jäljellä, niin meillä on tänään ainoastaan yksi paikakuljettaja mukana, joka löytyy tällä hetkellä sieltä 10. Se on Jankku Jankku, joka ei kuulu tämän sarjan kuljettajiin. Eli Jankku Jankku pisteitä ei tulla laskemaan pistekalenteriin, eli ainoastaan yksi paikakuljettaja tänään mukana. Nyt kumpi saa paremman ulostulon? Kyllä Hersipersi saa erinomaisen ulostulon tähän mutkaan, ja ennen kuin takasiipeä kerkeä jää aukasta, niin on siinä jo puoleksi rinnalla, ja tuleeko siltä nyt sitten Hersipersi ohi? Molemmat totta kai takasiimen, kun siellä on Sir Michaelin noin lähellä. Ja nyt sitten ulkopuolelta ja seuraava mutka saa sisälinja Hersipersi, ja tulee sieltä huhtarista ohi, nousee siellä 7, ja Sir Michael kuvien ulkopuolella ottaa sitten 3, tai itse asiassa kuvissa. Itse asiassa kuvissa kyllä, niin ottaa 3 sekuntia siinä. Jälleen samassa sakko. Kohdassa muuten kuin viimeksi. Kyllä. Nyt on sitten Hersipersi Sir Michaelin peesissä kiinni, ja kyllä näyttäisi olevan Sir Michaelilla liukasta noilla hard-renkailla. Ei ehkä toimi aivan parhaalla mahdollisella tavalla nuo hardit. Ne on kyllä erittäin liukkat. Liukkat kestävät kyllä, mutta samalla tulee muuten kolari käymään varikolla, ja Kolari sieltä 3 sisälle ja 11 kertaa ajetut mediumit alle. Ja etusivi on ehjänä. Ottaa siellä ilmeisesti aikasakot pois. Aikasakot pois ja softia tullaan sitten alle laittamaan. Nyt tulee Hersi kyllä todella lähellä Sir Michaelia ja hakee kyllä koko ajan sitä ohituspaikkaa. Kuikki vasemmalta, kuikki oikealta ja kohta ei kuikki. Nyt painaa sinne jo rinnalle ulkopuolelle ja kumpi saa nyt sitten paremmin. Nyt saa kyllä tosi hyvä exiti. Nyt saa takaisin tästä auki näin. Siinä perässä myöskin huhtari. Ja nyt pannaan sinne ulkopuolelle. Riittääkö kyyti sitten? Väistämättä tulee siitä Sir Michaelista ohi. Ja Kolari kävi ottamassa siellä rankut pois ja ottaa samoin tein siellä 3 sekuntia lisää tilille. Kolari tipahti varikkopysähdyksen aikana siellä 11. Ja nyt pääsi sitten Sir Michael kokeilemaan kuittausta takaisin, erinomaisen linja ottaa siinä Hersipersi, kuitenkin ei pääse Sir Michael tällä suoralla kuittaamaan tuota sijoitusta takaisin, ja nyt siinä on sitten huhtari katselemassa omia mahdollisuuksia sitten Sir Michaelia vastaan, ja nousee sieltä muuten nyt sitten samassa ohi. Sir Michael on kyllä nyt ollut kyllä vähän tulppana tuossa nyt noilla hardeilla, on todella liukkaan näköistä menoa, ja sitten varsinkin vähän ehkä rakottaa myös tuo, että tuntuu tulevan noita varoituksia nyt ihan liukuhinalta, kun siellä tulee parilla kierroksella peräkkäin tulee sakkoja, ja nyt taitetaan lähteä sitten ottamaan niitä sakkoja pois, ja samalla myös otetaan sieltä sitten varmaankin softia taas alle. Hyvin todennäköistä. Täällä kuitenkin Jon painaa hard-renkkalla siellä 4, ja siinä ottaa Helsinki koko ajan pikkusen tuota eroa kiinni. Ei sitä nyt enää tarvitse paljon tiuusta katsella, kun se siinä näkyy kuvissa meillä ero Jon tässä haassilla ja Hersipersi siinä sitten perässä. Ja ei siinä ole pitkä matka myöskään Rumpaniin, joka sitten tällä hetkellä siellä 3. Jobs on myöskin sieltä 3 sekuntia penalttia. Jobs on tällä hetkellä siellä 14 ja tulokaskuljettaja Holm B on tällä hetkellä siellä 12. Ja Holmberg tulee muuten itse asiassa hakemaan soft-rengasta, vai kävikö hakemassa? Just tuli varikolta ulos, eli just kävi hakemassa softit sinne alle. Mutta sieltä sellainen huomio, että Kolari niin ei ottanut softa ja otti mediumit alle. Sama oli myös Sir Michael, otti mediumit alle. Että oliko, että ei softeja enää ollut, vai oliko ihan tietoinen ratkaisu, että mentiinkin mediumille? Se voi hyvinkin olla, kyllä. 20 kierrosta taivallettu, 28 kierrosta tänään Abu Dhabissa mennään. Simo on komennossa. On tultu pitkä pätkä tätä kisaa ja tukin Tolvanen roikkuu siinä alle 3 sekunnin päässä. Ero Rumpaniin sitten
tukintolvanasta katsottuna on se 13 sekuntia taaksepäin. Nyt sitten alkaa, ei ole enää DRS-etäisyyksiä tuosta sijat 3, sijat 7 välillekään. Sillä ei nyt takaisin pääse. Hersi-Persi kyllä tulee ottamaan tässä kierroksen alussa tuon alle tuohon sekuntiin, eli Hersi-Persi saa kyllä aika varmasti käyttää tuota DRS:n tuomaa etua sitten hyväkseen. Ja kyllä, Hersi-Persi siis, joka johtaa tätä F1-sarjaa 25 pisteellä, ei yhden ajetun osakilpailun jälkeen, on tässä nyt kohentelemassa sijoituksiin ja nyt saa takasiippeen aukesta ja kyllä se rupeaa sitten maisema vaihtumaan aika livakasti. Ja hyvin huomaa tuosta intervallista, kun kello käy pienemmäksi tuossa Hersin kohdalla, eli sieltä 80 se saman tien tipaa sitten 40 tuon suoran aikana. Ja nyt sitten toinen DRS-alue. Nyt saa sinne hyvää ulostulaa Jooni, mutta Hesi-Pesi ottaa tähän seuraavalla suoralla kanssa vähän kiinni, mutta ei samalla tavalla kuin tulla edellisellä pidemmällä DRS-alueella, joka on ehkä radan paras ohituspaikka, kuten tuossa aika-ajossa sanottiinkin. Ja Mr. Calucci on siellä myöskin chatin puolella. Erittäin hyvää iltaa sinne. 21 kierrosta ajettu ja nyt on siinä Holmberg sitten hakemassa sijoituksen kohennusta Zapper Mantiksen kustannuksella. Zappi tällä hetkellä siellä 11 ja Holmberg siellä 12. Ja minkälaisen ulostulon saa sitä Holmberg? Erittäin hyvä ulostulon saa ja nyt saa takaisin auki ja siinä alkaa maisema. Saman tien turva-auto radalle, siellä nimittäin Don Dexalin kisa tulee päätökseen tuolla ykkössektorin kolmannessa kurvissa tuolla ulkopuolella näyttäisi olevan. Kenen kyydistä sinne siinä päästä? Rumpadin kyyvistä päästä. Siellä näkyy ihan pikkusen Don Dexalin alfaa tuolla ulkopurvin puolella. Samassa, suurin piirtein samassa kohdassa, missä myöskin John Marstonin kisa tuli aikaisemmin päätökseen. Ja nyt sitten on muuten mielenkiintoista, siellä Huhtari kävi saman tien ottamassa softit alle. Erittäin hyvin haistetaan turva-auton tulon. Kyllä, se edellä menevillä kuljettajilla on siellä mediumia, hardia ja no itse asiassa pääasiassa mediumia alla, niin tämä saattaa nyt kyllä sopia Huhtarille. Sieltä tulee nimittäin aika varmasti koko sakki tällä kierroksella sisällä. Hyvin todennäköisesti ja mielenkiintoinen kisan loppu saadaan tähän F1-sarjan Abu Dhabiin GP:hen. 22 kierrosta ajettu ja Pablo tulee toistamiseen radalle ja vähän tuolla Instagramin puolella jo päivityksessä sitä kyseltiinkin, että montako kertaa Pablo nähdään Abu Dhabissa radalla ja tähän mennessä vastaus on 2 kertaa. Sehän voi kerkeä tässä vielä muuttumaan useampaan otteeseen. Ennätys taittaa olla muuten tältä radalta ja oliko 6 kertaa. Tukitolvana muuten tekee sen ratkaisun, ei katon aluksi jatkaa radalla, mutta ei molemmat tulleet. Aluksi olin sanomassa, että jatkaa radalla, mutta ei tietenkään jatkaa. Se olisi kyllä ihan sanottu, että ampuminen omaan jalkaan siinä vaiheessa, varsinkin kun siellä on nähtävästi vielä penaltia alla. Kyllä, ja nyt saa sitten tukintolvana myös tuon. Tukintolvana ottaa muuten mediumia alle. Mediumit alle, ja sitten saa siinä myöskin sen sakon pois tuolla varikolla otettua. Eli nyt, kyllä nyt sitä saadaan sitten voitosta taistella nyt sitten ilman niitä sakkoja. Eikö tukintolvana ollut sitten enää softeja alla, kun Simo ottaa softia, kaikki muut ottaa softia, mutta tukintolvana ottaa mediumia. Tämä minun mielestä nyt ei ollut ihan järkevä ratkaisu. No, onneksi ei olla siellä päättämässä ja niin monta kertaa ollaan oltu väärässä. Niinpä, no se on kyllä totta, mutta totta. Mutta kyllä siinä selkeä etu on ainakin ensimmäisellä kierroksella tuolla softrenkkalla ja kierroksia on vaan sen 5 jäljellä. Kyllä mun mielestä niin vähän oli kierroksia, kyllä nyt olisi pitänyt se pelkkä softi olla se ainut vaihtoehto. Mutta mielenkiintoinen tulee joka tapauksessa tästä lopusta. Loppukilpailusta, eli se vielä, että miten monta kierrosta mennään turva-auton takana. Porukka aika levällään tällä hetkellä, eli tuskin tältä kierroksesta todellakaan vielä sisälle ollaan tulossa. Ja tässä ei jää montaa kierrosta. Mä luulen, että nyt tukintolvana tulee kyllä olemaan vähän helisemmässä noilla mediumilla. Saatan olla kyllä yllättäen tässä väärässä.
mielenkiintoista nähdä. 23 kierrosta ajettu Pablon perässä tässä vielä mennään. Ja miltä kierrokselta Pablo sitten tulee tuolta radalta pois? Mene ja tiedä, mutta... Nyt siinä ollaan sitten Jonlin kylissä. Siinä edellä menee Simo Tukintalva, Jon kolmas, Hersberg neljäs, Uhtari viides, Rumpali kuudes, Kolari siellä seitsemän, Miiku kahdeksas, Sörmaikkel yhdeksäs, Jankku Jankku paikkokuljettajana tänään siellä 10. Holmberg on sitten 11, Zappi 12, Jobson 13, Teemu 14. Ja tähän kisaan on saatu 5 keskeyttänyttä. Don Dexal, Cyrus Lake, John Marston, AMG Aitta ja Juusino. Heidän peli on tältä illalta niin sanotusti taputeltu. Ja Mr. Calucci toteaa siellä, että hersi vie. En tiedä, pitääkö tuo nimi ääntää tälle vähän niinku italialaisittain, että Mr. Calucci. Calucci. Vähän niinku... it's me, Mario! En tiedä, mutta Italiasta kun mennään puheen olla, niin... Täällä jatketaan Italiassa sitten tän jälkeen, eli mennäänkin tuonne Monzaan sitten. Kaikissa sarjoissa, Dirty Racing-sarjoissa sitten seuraavaksi, eli heti keskiviikkona F3-set jatkaa Monzan puolella ja torstaina F2 ja viikon päästä maanantaina sitten tämä kyseinen F1-sarja on myös siellä Monzan puolella. Niin sitten voidaan lausua myös tuollaisesti italialaisittain. Voidaanko tehdä koko lähetys sille italialaiselle? Aina italialainen aksentti. Kyllä. Siitä saattaisi tulla mielenkiintoinen. Tulisikohan väkkään, että saattaisi useampi klippi tulla katsojilta kisan jälkeen näkyviin tuonne meidän Twitch-kanavalle, jos tehtäisi tuolla tavalla italialaisella aksentilla koko kisa, niin... Tai sitten saattaisi olla, että meidän katsojat häviäisi kaikki. Se voi olla se jälkimmäinen vaihtoehto, suurempi todennäköisyys. Kyllä. Voidaan käydä tässä välissä läpi, eli sunnuntaina jatkuu myös tuo F1 ESM-liiga kello 19.00 tällä samalla kanavalla. Silloin ollaan siis Monakossa. Ensimmäistä kertaa Dirty Racing historiassa ajetaan Monakon rataa ja nyt se sitten ajetaan myös tuolla ESM:n puolella. Ja nyt saadaan tältä kierrokselta Pablo pois ja nyt voi sitten oikeasti tapahtua siellä nimittäin. Jere Hyppä nimittäin sanoi, että nyt tulee olemaan tapahtumia, niin nyt saadaan nimittäin 4 viimeistä kierrosta niin ihan täyttä ilotulitusta ja epäilen, että ruutulipullakin saadaan Abu Dhabi tunnetusti niin myös ilotulitusta. Kyllä, siellä pistetään pikku boksuja ilmaan ja 24 kierrosta. Pikku boksuja ilman. Kyllä taas oli haettu ihan. Oli. Ettältä haettu selvästi tuo. No jos olisin sanonut pikku paukkuja, niin siihen olisit jotta kommentannut meikäläisen peräsuolesta taas, mutta Pikku boksuja. Erittäin hieno kuva muuten nyt kansainväliseltä ohjaajalta. Kyllä, nyt pitää kehua kyllä. Siellä on Dirty Racingin Renni Harli nyt vauhissa sitten. Valimon Caesar ja Larry the Dirty. Fatkämpi veistelee chatin puolella. Ehkä siinä voisi olla Dallavalla, niin sinunkin mainospaikkasi. Mutta täällä kisa jatkuu. Simo ottaa taas erinomaisen lähden tässä uusinta lähdössä ja vetää se ero heti sitten yli sekuntiin toisena olevan tukitolvanna. Ja nyt tämä menee kyllä Fatcampin takia aivan nauromiseksi tämä, mutta ei se mitään. Täällä kisa jatkuu. Tässä ollaan Hersbergin kyydissä, joka tällä hetkellä siellä 4. Edellä menee kolmannella siellä Jonli tukitolvana toisena medium-renkkalla ja on siinä jäänyt nyt vähän reilun sekuntia. Sähän tuohon viimeiselle... Se näyttää keltaista lippua tuohon neulan silmään. Ei suurempia vaurioita, ei pyörähtää näitä, mutta ensi kerroksella saadaan DRS-alue auki. Sitten aletaan nimittäin taistelemaan oikeasti noista pisteistä. Mitähän Kolarille kävi? Kolari kävi varikolla juurikin siellä ja on tippunut sitten letkan hännille. On tällä hetkellä siellä 14. Varmaan saadaan tuohon tosiaan viimeisille kierroksille myös tuo DRS-käyttö, niin saadaan sitten oikeasti niitä tapahtumia oikein viimeisen päälle. Ja kyllä se vaan näyttää siltä, että tämä tukintolvanan rengasruletti nyt oli sitten vähän virheellinen, eli nyt näyttää siltä, että
noilla tuoreilla sohteilla, niin Simo kyllä ajaa tuonne maisemiin ihan täysin tästä näin. Ja nyt tukintolvanalle enää jää sitten vaan puolustustaistelu sitten takana tulevia vastaan. Että mä luulen, että siihenkin tulee olemaan tiukkaa sitten, jos on, kun tuo DRS-alue saadaan, tai DRS saadaan käyttöön. Karanteeni Kossu toteaa, että nyt on kyllä studioisänä Suolinen ja Poksuinen iskussa. Ja niin on myös iskussa Fat Campi, on siellä sanan terävä säilä heiluu siellä Fat Campille. En uskalla edes lukaista tuota viestiä uudelleen, se mulla menee muuten ihan täysin nauramiseksi. Simo joka tapauksessa johtaa Abu Dhabin Abu Dhabin GP:tä ja tukintolvana toinen Jonl 3, Hersiperi 4, Huhtari 5, rumpari tässä meillä kuvissa, jonka kyydissä tässä ollaan vähän lisää painona. Löytyy tällä hetkellä sieltä 6, Miiku 7, Holmberg sijalla 8, Schermakel 9 ja Jankku viimeisessä pistesijassa kiinni. On paikkokuljettaja, ei tule nyt tulee Teemun kisan päätökseen ja se tulee jälleen suurin piirtein samassa paikassa kuin AMG Aitta ja John Marston. Kyllä. Ja Don Dexel. Ja Don Dexel, kyllä. Tässä ja on... nyt itse asiassa... Oi, ja kolari myöskin tässä samassa paikkaa pyörähtää, mutta... Ja nyt on liukasta. Siellä pyörittää sitten... Luikasta. Käy siellä hakemassa itse asiassa noilta rallycross-ratapohjalta vähän vauhtia siellä. Ja kolari ottaa sieltä myöskin sitten tästä rallycrossista niin 10 sekuntia penaltti. Näyttää siltä, että tukiin tolvana onnistuu siinä nyt pikkusen kasvattamaan eroa kolmantena olevan Jonli. Ja Hersi kyllä antaa kisan loppuun asti varmasti Jonlille sitten tuota painetta. Ja siinä Huhtari sarjan kakkonen siellä 5. Eli nyt siellä on sitten siellä 1 olevat Hersi Persi ja siellä 2 oleva Huhtari peräkkäin. Saadaan myöskin tästä sitten... Ja rumpadille siellä 6 tällä hetkellä, niin 3 sekuntia penalti ja se tullut olemaan todella ratkaisevaa taas tuolla ruutulipulla, kun toisiksi viimeinen kierros on käynnissä ja nyt meillä DRS-alueet on sitten auki ja nyt sitten taistellaan sitten tuolla pitkillä suorilla paikasta auringossa. Kyllä. Ja kuka ajat? Ja nytten kolarin kilpailu tulee sitten päätökseen tuolla kolmosektorin alkupuolella. Nimenomaan näin. Ja nyt sitten nyt rupeaa sijoitukset vaihtumaan ja pitää varmaan vähän viimeisillä kierroksilla laskeskella, että missä kohi se ohitus kannattaa tehdä. Antaako siinä kaverille vielä mahdollisuuden kuitata. Siinä ollaan nyt Huhtarin kyydissä, joka tällä hetkellä on siellä 5. Ja nyt jättää Hersipersi aivan viime tinkkaan jarrutuksen. Tulee rengasta vastaan Jonlin kanssa. Siitä Jon pitää hetken. Jonli on ainut tässä, joka ei saa avata tuota takasiippejä. Nyt tässä on Hersiperi lähellä, kyllä, todella lähellä on, ja sitten painaa sinne ulkopuolelle, ja voitais varmaan sanoa, että saa sisällinen ainakin tähän seuraavaan kurviin, ja kyllä, tulee ohi sieltä. Hersi nousee palkintokorkeessa on kiinni tällä hetkellä, kun lähdetään kohta viimeiselle kierrokselle, ja nyt sitten Jonli on seuraavaksi sitten Huhtarin hampaissa kiinni, ja... Hampaissa kiinni? Näin kisasia vois mainita. Tai oikeastaan mainitsin jo. Onko Jonli hammaslääkäri sitten, kun Huhtari hampassa kiinni? Hersi Persi ottaa nyt sieltä muuten 3 sekuntia sitten penalttia. Löytyy tällä hetkellä sieltä 3 ja voi olla ratkaiseva myös sitten tuon palkintopallitaistelun kanssa. Siellä on nyt useammalla kyllä noita ramppuja alla, eli tämä menee todella mielenkiintoisesti. Ennen ruutulippu on kyllä vaikea sanoa, kukaan näistä vie sen kolmannen sijaan tukintolvana, ja Simo taittaa kyllä aika kuivilla olla tästä pelistä, ja Simo on ajamassa kyllä nyt ihan vääjäämättä tämän. Nyt menee Huhtarilla sitten renkka lukkoon, ja siinä pääsee Hersipersi sitten hakemaan kyllä tälle suoraan. Rumpari. Rumpari pääsee hakemaan sitten imuun, ja Huhtarin peesistä, ja pääseekö siinä haastamaan. Siinä on nyt sitten Huhtarillakin kyllä avattava takaa siipi ja nyt sitten painaa sinne sisäpuolelle rumpani ja menneekö siinä ohi? Ei, vielä vääntää siinä Huhtari ja nyt saa sitten varmaan rumpani avata jälleen takaisin versus sitten Huhtari, joka sitä ei saa avata. Ei siellä ole kummallakaan. Ei ole kummallakaan. Mitenköhän näin kääntyy? Unohtiko jompikumpi avata sitten siinä? En tiedä. Lopputulemana kuitenkin rumpari menee Huhtarista ohi ja on nyt siellä 5 ja
Nyt ollaan tulossa ruutulipulle. Simo itse asiassa sinne on ihan juuri kerkeämässä. Saahan tosta kyllä taistelu tosta viimeisistä palkitosijoista ja sitten varsinkin kun nuo sakot siitä laskettaan vielä pois, mutta sieltä saahan ne sinun pikku poksut taivaalle. Ja Simo voittajana apudapissa tukintolvona toiseksi. Sitten Hers tulee linja yli kolmantena. Joll noussee kuitenkin oi, ja Huhtari noussee myös Hersin sitten ohi sakkojen turvin. Ja Rumpari jää sijalle 6 ja Miiku sijalle 7. Sillä saadaan Sir Michael ja Holm B on tänään sarja debyytissä, niin siellä 8 nappaa sieltä sitten heti 4 pistettä plakkariinsa ja Hersi pesi siellä vähän chatin puolella jo pudistelee päätään. Janetski, hyvää iltaa myös sinne ja peli ehdottaa, että driver of the day olisi Holm B ja kyllä, miksipä ei. Ja Terfi laittaa iltaa Los Gubberoiset. Ja Hersi reppii hiuksiaan päästä varmaan noiden sakkojen takia. Sieltä tippuu sitten palkintokorokkeelta pois. Ja tuo oli muuten ihan uusi tyyli sitten tuo samppaniapuolen lyymän pohjalla tuohon. Käyhän sen oikein. Itse en lähtisi ehkä kokeilemaan, jos sen kerran kun uskaltais samppaniaa ostaa, niin lähtisi vielä takoomaan sitä johonkin. Mr. Calucci toteaa, että Hersi Persi ei se kaukana ollut ja voi voi. Siinä saadaan kuitenkin Dirty Racing F1-sarjan lopulliset Abu Dhabin GP:n tulokset. Siellä Simo voittaa, ottaa myöskin kisan nopeamman kierroksen haltuunsa 1.35.531, eli kaiken kaikkiaan 26 pistettä nappaa Simo tästä GP:stä. Tukintolvana toinen, John kolmas, Huhtari siellä 4, Hersi Persi 5, Rumpari 6, Miiku 7, Holm B 8, Jankku 9, Jobson 10, Chappi 11, Sir Michael siellä 12, Kolari 13, Sir Michael 12 ja sitten tulee keskeyttäneiden lista, eli Kolari Teemu, Don Dexal, Sirius Lake, John Marston, AMG, Aittaja, Juusinu ja sen verran tässä sanottu, että Jankku siellä 9 on paikkokuski, eli Jankkun pisteitä ei lasketa tuonne kalenterin henkilökohtaiselle MM-kalenterin puolelle, eli Jobson ottaa 2 pistettä tästä kisasta ja Zappi ottaa sitten tuon viimeisen pistesijan ja nopein kierros meni myös sitten tuonne Simon nimmin 1.35.531, jolla muuten saatu ihan yllättävän korkealle myös tänne aikajossa. Kyllä. Viihdyttävä kisa nähtiin myöskin sitten Abu Dhabissa ja siinä tuo tulojärjestys edelleen. Vaihdetaan sitten tänne studion puolelle ja kuten tuossa sanoinkin, niin erittäin viihdyttävä Abu Dhabin GP. Ehkä tuossa voittotaistelu hyytyi vähän siihen tukintolvana rengasvalinta. Onko sillä sitten, että tukintolvana ei ollut sitten tuoretta softia enää vaihtaa tuolla varikkopysähdyksellä? Joo, kyllä mun mielestä se oli, jos näin on, että siellä olisi ollut softia, niin tuo oli ihan ehdottomasti virhe tuossa varikolla laittaa nuo mediumit alle. Se vähän tuotta sitten söi tuon lopun unelman siitä voitosta sitten. Ei näinpä. Sitten tukitolvana osalta, tämä on henkilökohtainen mielipide kyllä, mutta loistava startikki otti kyllä Simo tuon turva-auton jälkeen tuosta ja olihan Simon vauhti siis aivan jäätävää siis koko kisa-ajan ja kyllä pystyi kontrolloimaan, mutta mielenkiintoisesti olisin halunnut kyllä nähdä, jos siellä tosiaan olisi ollut yhtäläinen rengastus, niin että miten tämä olisi, minkälainen taistelu silloin saatu käyttää? Kyllä, se olisi ollut kyllä mielenkiintoista nähdä. Mutta täällä taas sitten käsi pystyy virhemerkiksi siitä, että sanoi, että tulee olemaan tukintolvana hättää kärsissä muita vastaan noilla mediumilla, niin se oli kyllä ihan paskapuhetta taas. Yllättäen, eli kyllä mediumillekin kerkki kuvaossa aija. Kyllä, erinomainen kisa siinä tukintolvanalta, ei siinä loppujen lopuksi ollut hättää kärsimässä kuitenkaan siellä, ja Jere Hype äänestää sillä Hersi Persian Driver of the Day teki kyllä kovaa työtä. Ja joo, siellä joutui käymään mun mielestä yhden kerran ylimääräistä varikolla ainakin, joskin siinä alussa katsottiin, että 2 kertaa kävi. Kyllä. Sitten sai kyllä safety carin kautta vähän Pablon kautta pikkusen uusinta elämiä, niin kuin Marjossa sanottaisiin, ja sai sellaisen vihreän tatin sieltä syötäväksi ja lisää elämän. Ja
pääsi mukaan tuohon kärkitaisteluun. Että siellä oli jotain viestiä tuli, että siellä siipirikkoa oli ollut välissä ja se vähän oli syönyt kissaa, mutta hyvän nousun teki. Totta kai tuo lopuun tuo 3 sekunnin rankku vielä sitten vesitti kyllä tuon sitten tuon palkintokoroketaistelun tuosta, mutta todella, todella hyvä kilpailu Hersiltä jälleen ja tulee kyllä pitämään tuolla pistetilanteessa itse kyllä siellä ihan kärkipaikon. Kyllä, katsotaan, saataisiko varmaankin itse asiassa ihan kärjessä vielä. Kyllä, katsotaan, saataisiko Simo sieltä haastattelun puolelle kohta puoliin. Voidaan tuossa sillä välillä katsella tuota meidän viikkokalenteriä, että tällä viikollahan Dirty Racing-sarjat jatkuu seuraavaan tapaan, eli keskiviikkona kello 21 on F3-set torstaina, F2-set samaan aikaan, eli kello 21, ja sunnuntaina sitten tuo F1 Esports SM Liiga kello 19.00, ja Esportsin, tai SM Liigan puolella ollaan sitten Monacon radalla. Ja ei saada siltä Simoa haastattelua, mitenkäs olisi tukiin tolvanan laita. Voidaan käydä sieltä kysymässä myös, että saataisiko tukiin tolvana mahdollisesti sitten haastattelun puolelle. Mutta semmoinen voi olla mahdollista, että ei välttämättä saada. Mitenkäs sitten Hersi Persi, jos ei nyt sitten tuota, esimerkiksi tukiin tolvannaan sieltä haastatteluun saada? Lähdetään kohta Hersiä kyselemään, jos ei muuta, niin lähdetään kohta Tattikuningas Dallavalle hätyttelemään, että saadaanko kisa isännäksi keskiviikolla tuonne Italian puolelle, ja niin saadaan sellainen italialainen pikkuinen vivahde tähän, koska tämä Valimon Caesar ja pitää käydä ihan tällä chatista. Dirty, niin. Pitää käydä chatista ihan vilkaisemassa. Valimo Cesar ja Larry de Dirty ja Dallavalla kisaisena. Aivan. Lorena olisi meillä täällä mukana vai? Vai Lauri? Vai Lauri Dallavalla? Mä en tiedä. Minä voin käydä tuohon pokaaliksi meille semmoisen tatin hakemassa huomenna tuolta metästä, niin se vaan saattaa olla jo keskiviikkona sitten aika näköinen. Ei ole nyt meille vastauksia tullut, niin lähdetään katselemaan sitten, josko saataisiin tuolta Hersi Persi mahdollisesti haastattelun puolelle. Hetkeksi tässä hiljennymme ja katsotaan, saataisiko Hersi Persi sitten tuolta haastatteluun hetken päästä. Hersi Persi, joka siis laskujeni mukaan johtaa vielä. Kyllä, minun mielestä vielä säilyy kädessä. Mutta tuota, laitetaan tuosta teille kisakalenteri vielä näkyviin ja kohta sitten palata haastattelujen kanssa, jos ne saadaan, mutta jos ei saada, niin sitten tullaan takaisin tänne studion puolelle. Otetaan lähetystä käyntiin, sillä nyt meillä on haastattelun puolella Hersi Persi. Hyvää iltaa, Hersi. Minkälainen kisa meillä tänään oli Abu Dhabissa käsillä?
No ainakin omalta osalta se oli kyllä semmoinen Via Dolorosa, että en tiedä, tuota, siinä tuli ekas, siinä alussa tuli se virtual safety car, mä ajattelin, että mä käyn siinä varikolla ja vedän vielä kaksi mediumia niin kuin loppuun ja sitten tota, siitä nyt ei hirveästi syötyä tullut, kun mä pääsin varikkosuoralle, niin se tota, loppui se VSC. Sitten ajoinko pari kierrosta, kun siitä stopin jälkeen, niin en muista nyt kuka oli nimeltä, mutta joku sinne vähän hidastelee mun edessä jotenkin tyhmästi. Mä pistinkin videon siitä tonne, niin tota, meni siipi sinne ja piti mennä sitten takaisin varikolle. Että. Aivan. Just mietittiinkin tuossa kisan aikana, että tota, nyt tuli kyllä jollain tapaa ylimääräinen varikkopysähys siinä ehkä, että kuitenkin oli kaksi pysähystä jo muistaakseni siinä vaiheessa alla. Jos tuossa laskeskeltiin oikein Valimon keisarin kanssa, niin kuitenkin F1-sarjan piikkipaikka säilyy siellä. Tännekin kuitenkin pisteitä otit. Ensi viikolla ollaan sitten Italian maalla F1-sarjassa, niin tota, miten Italia maistuu Helsingborgille? No ei ole mitään omia vahvuuksia, mutta hauska se on kyllä ajaa, että vauhtia on siellä ainakin. Joo, taitaa olla MM-sarjan nopein rata, jos en aivan väärin muista, sillä taittaa tuo kovin keskivauhti olla Monzassa, niin legendaarinen Monza ensi viikonloppuna, ja sitten sunnuntaina on F1 ESM:n puolella se Monaco, niin milläs mielillä sitten Monacoa odotellaan? No se on kyllä aina mielenkiintoinen, että se on ainoa semmoinen kisä tässä kalenterissa, että se on niinku aikaa, jos siellä pitää onnistua. Se on kyllä melkein se on mukava vaihtelu. Kyllä, se on melkein ehdoton, jos siellä mennään pärjätä, niin aika ajoissa on kyllä onnistuttava. Ja moni kuljettaja on sanonut, että jos ei ole kärkeä mitään asiaa, niin sitten on sama startata vaikka viimeisestä lähtöruudusta, että välttää ne ensimmäiset mutkat. Niin joo, ja se pitää kyllä koko ajan keskittyä, että ei, se, ei vaan osu auto sinne reunaan. Kyllä, kyllä. Hei, mutta F1-sarjan piikkipaikka vielä edelleen hallussa, kun lähdetään ensi viikolla sitten tuonne Monzan maalle, ja onneksi olkoon nyt sitten tästä pistepotista, vaikka nyt Via Dolorosaksi tätä kisaa nyt tänään nimititkin, niin tota, ensi viikolla tosiaan piikkipaikalla sitten tuonne Monzaan, niin palataan teikäläisen kanssa asiaan sitten viimeistään tuolla SM-liigan puolella sunnuntaina, niin meidän puolesta ei kun mahtavaa maanantaina jatkoa sinne. Joo, kiitoksia samoin. Toivottavasti menee paremmin sitten ensi kerralla. Toivottavasti näin. Se on meidän puolesta morjes. Morjes. Semmoisilla mietteillä oli Hersi Persi tämän Abu Dhabin GP:n jälkeen. Ja vähän siinä sano, että Via Dolorosa olisi tänään ollut tämä Abu Dhabin GP. Kyllähän siellä paljon tapahtumia toki tänään oli Abu Dhabin radalla, niin Hersi-Persillä kuin kaikilla muillakin, että itse asiassa yllättävän monta keskeytystä kuitenkin tälleen kuivan radan olosuhteisiin. Ja Janetski toteaa siellä chatin puolella, että Monaco tulee kyllä olemaan mielenkiintoinen ainakin katsojille, ja kyllä se on varmaan myös teille meille selostamille ja kuljettajille, että jos tuli hiki eilen SM-liigassa tulla Silverstonen radalla, kun sato kaatamalla vettä, niin kyllä se varmaan hiki tulee tulla Monakossakin, kun saa rattia vänttää sitten ihan urakalla. Ja keskittyminen tosiaan, että yksikin virhe, niin se on samantien sitten saattaa olla kilpailu siinä. Ja siellä nyt ainakin se coastingi pitää kyllä pitää päällä meillä. Että siellä muuten käy se, että kun yksi auto on siinä radalla keskellä sitten poikittaa, niin muut jos joutuu siihen pysähtymään, niin se on saman tien sitten kaikille muille diskaus. Niin kyllä. Sillä sitten vältetään myös se, että ei tule niitä diskauksia sen takia, että siellä joku muu on tötterönyt keskelle tie. Nimenomaan näin. Mutta tuo Italia, mikä sitten tässä F1-sarjassa jatkuu ja mitä sitten jatketaan keskiviikkona tuossa F3 ja torstaina F2, niin henkilökohtaisesti lempiratoja, en hirveästi aja kyllä, tai olen ajanut F1-pelejä ja nyt en ole muutaman kerran
pelin omistajana niin ajanut, mutta tuota, mitä niin kuin selostuksen puolelta ja seuraamisen puolelta, niin henkilökohtaisesti itse pidän niin kuin oikeassakin formuloissa niin kyllä Monzan radasta todella paljon ja on aina pitänyt siitä ja pidän kyllä edelleenkin. Eli todella vauhdikas, yksinkertaiselle ihmiselle tarpeeksi yksinkertainen rata ja miten nyt sen sanoisi? Tilanteita yleensä aina on. Siellä on pari sellaista paikkaa, missä esimerkiksi askari ulostulo, niin en jättäisi uskomaan siihen, että tota, siinä ei yhtään keskitystä ensi viikolla tai siis tällä viikolla niin nähtäisi. Olen ihan sata varma, että jokaisessa sarjassa joku keskeyttää siihen kohtaan. Kyllä, voidaan tuosta vielä tuon viikkokalenteri tosiaan näyttää teille uudemman kerran. Eli keskiviikkona F3 kello 21, torstaina F2, sama aika, sama kanava. Ja katsotaan nyt sitten noissa lähetyksissä, että tuota, tuleeko täältä studiopuolelta sitten selostus sillä italialaisella aksentilla vai puhuttaako kokonaan Italiaa, menee ja tiedä, mutta tuota, kyllä niin. Siihen tarvittaa ehkä muutama pullollinen Italiaa, että täältä lähtisi Italiaa kyllä tulemaan. Se voi olla ehkä parempi, no en sano mitään, ensi viikon maanantai vapaa päivä, niin se antaa kaikki mahdollisuudet. Hersi Persi siellä sanoi, että Grazi Ragazzi tulossa ja Hersi Persi voittaa. Toivottavasti tälle ja mielenkiinnolla jää odottamaan sitten F1-sarjan tota, maanantain Monza-osakilpailua sitten ensi viikolla. Kuuluko Hersi Persin suusta sitten Grazi Ragazzi? En ihan tiedä. Mutta mikä se oli? Mikä se oli tämä? Grande Ragazzi, minä en. Ai ai ai. Tai joku tällainen. Joo, eipä siinä tuota. Tuli ihan taas. Tänään on kyllä ollut taas. Väsynyttä. Kello alkaa olla jo pitkälti yötunteja meikäläisellä, niin voi tulla ihan mitä vaan. On tänään juttua tullut ja kiitoksia myös Fat Campille. Sai ehkä päivän parhaat naurut sieltä, mutta tämmöisillä kisalla mentiin tänään Abu Dhabissa ja keskiviikkona jatketaan sitten seuraavan kerran lähetyksiä. Silloin vuorossa on nuo F3-set ja tuolla Monzan maalla, niin eiköhän me tässä vaiheessa laitella lähetystä purkkiin ja toivotella kaikille katsojille erittäin hyvää yötä varmaan. Joo, jo tässä vaiheessa. Melkein se sanoi, että hyvää yötä ja kiitos tosiaan kaikille, ketkä olitte mukana tästä tänään. Jatkamme tästä ja tästä on hyvä jatkaa. Kyllä. Meidän puolesta niin loistavaa maanantaa illan jatkoa tai ketkä rupeaa nukkumaan, niin sitten hyvää yötä ja näin päin. Morjes. Se on meidän puolesta moro.